Tänään meillä on Ankkalinnassa kylässä Suomen virallinen mikkihiren ääni Antti Pääkkönen, joka on tehnyt suunnattoman määrän animaatio- ja elokuvaduppauksia. Terve Antti. Terve. Kuinka sä ajauduit aikanaan duppaamaan animaatioita ja leffoja? Jos lähdetään tästä 80-luvun lopusta, jolloin mä tein varsinaisen ensimmäisen dubbauksen, niin jos mennään ihan pikkusen vielä taaksepäin vuoteen 74. Mun isoveljeni Seppo, joka myös tekee jonkun verran näitä dubbauksia, niin tota, se näytteli Riihimäen teatterissa nuorisolinjalla. Äh, tota, ja tarvittiin Sound of Music-näytelmään laulavaa pientä poikaa ja silloin Seppo kanssa mulle, että tulepas. Tuota, kokeilemaan ja tällö tällöin, mä innostuin teatterista. Mä olin silloin 10 vuotias. No sitten 80-luvun lopulla, kun minusta oli jo tullut näyttelijä ja veljeni myös oli näyttelijä tai on edelleenkin, niin, niin tuota, se oli tekemässä duppausta Liisa ihmenmaassa elokuvaan. Ja siellä tarvittiin ääntä johonkin hahmoon, muistaakseni titteli tyyhyn. Ja tuota, veljeni Seppo vinkkasi minulle taas kerran, että tuuppas Antti kokeilemaan. Ja siitä se lähti sitten. Eli tittelityystä tämä kaikki titteli lähti. ja hassu hatun tekijä. Mitkä on ollut semmosia niin tähtihetkiä sun duppausuralla? Mitkä on ollut mielenkiintoisimpia hahmoja? <tuh> Niitä on paljon, mutta nyt semmosia niin kuin oikein, mistä mä niin kuin oikein tosi paljon, mitä mä oon tykännyt tehdä, niin yksi on kyllä Toistorin Storyn Woody. Ensinnäkin sen takia, että muahan käytetään usein semmoisissa rooleissa, jossa on korkea, kimittävä ääni, ehkä vähän jopa hieman ärsyttävä ääni. Niin, niin tota, Tämä uudi oli semmoinen, että sen, sen mä sain näytellä ihan omalla äänellä. Niin ei tarvinnut vääntää ääntä mihinkään suuntaan, vaan aivan omana itsenäni. Ja se on tietysti näyttelijällekin aika monen herkkupala sitten. Että. Ja sitten toisen voisin ihan näin mainitakseni, niin esimerkiksi Madagaskarin King Julian, niin se on musta Aivan, niin se on niin hulvaton hahmo. Että tota, se on esimerkiksi ollut mun, niin kuin, näitä tämmöisiä, niin kuin, mistä mä olen tykännyt. Erity, erityisesti tämä, mä tahtoo veivaa veivaa, fiisin tekeminen oli musta hauskaa. <coughs> Miten päästään mikiksi? Että siinähän on käsittääkseni ihan tiukat kokeet ja Disney pitää hyväksyä nämä äänet myös. Niin... Joo, ei, siitä materiaalia katsottiin paljon. Katsottiin myös tätä Amerikan, mä en nyt muista tätä jo edes silloin vielä mikkiä tehnyt, mutta me katsottiin semmoinen video, jossa hän puhui mikkihiirenä ja kertoi, minkälaisia intonaatioita ja äänenpainoja mikistä tulee. Ja tuota ensin katsottiin tämmöinen referenssi, sitten tehtiin pieniä filmiklippejä ja niin kuin näissä äänitesteissä tehdään ja yritetään saada se kuulostamaan mahdollisimman, ei samanlaiselta, omanlaiseltaan, mutta tuota, omanlaiselta sen pitää kuulostaa, mutta kuitenkin myös mikkihiireltä, mutta sen ei tarvitse välttämättä olla just samanlainen, mikä on se originaaliversio. No ensimmäinen Mikki Hiren hän oli Walt Disney. Näin että oli, siinä mielessä niin on niin isot saappaat, että niin kyllä, sen takia kyllä. on ollut Joo. Aina tärkeä aha. ja kauhulla mä vähän odotan sitä hetkeä, että mä toivoisin, että minun äänihuuleni eivät koskaan vanhentuisi. Mä muuten saatan rapautua tästä, <laughs> mutta mä toivon, että äänihuulet eivät vanhentuisi ikinä. Että. Koska tuosta sun puheäänestä ei välttämättä ajattelisi, että niin kun sä oot ensimmäinen valinta Mikki Ei, ei, ei varmaan, niin, no. niinpä. Kuinka hyvin, kun sulla on kuitenkin varmaan satoja ääniä, mitä sä oot dupannut ja tehnyt tässä matkan varrella, niin kuinka nopeasti niin mielen arkisto kaivaa, jos sulle heittää joku masi pallopää, niin miten nopeasti tämmöiset löytyy? Kyllä ne, kyllä ne aika nopeasti löytyy ja siihen kyllä auttaa se, että tietysti kotona on... Kotona on vielä suhteellisen pieniä lapsia, ei nyt ihan kuusi-vuotias on nuori, mutta että, että niitä tulee katsottua jonkun verran. Ja ihan ammatillisessa mielessä se tekee ihan tosi hyvää, katsoo sekä omia töitä että muiden töitä. Tämä on kuitenkin niin kuin, niin kuin osa mun leipäpuutani myös, että niin kuin paitsi että Intohimo niin se on myös niin kuin sitä, että kiva, että saa tehdä semmoista työtä, mistä, tai semmoista, harrastaa sellaista, mistä saa rahaa. Tunnistetaanko, poika esimerkiksi kotona, että niin tuon isi tunnista? Kaikista Ihan hamoista. melkein joka paikasta. Vähän ehkä liiankin monesta paikasta, nimittäin tulee monta kertaa semmoisia ääniä, jotka ei ole lähelläkään. En, en ole siellä päinkään maailmaa, niin Unto tulee ja sanoo, että, että hei, toi on sun ääni. Mä sanoin, ei ole, ei ole, tuo ei <lipäätä> ole mun ääni, mutta, tota, mutta kyllä ne tunnistaa. Joo. Mitä sulla on nyt työn alla? Näissä duppaushommissa. Dubaushommissa nyt, no varsinaisesti, no nämä eivät suoranaisesti ole, noita Angry ja tehdään, näitä tämmöisiä tunseja. Ne on nyt niin pitänyt mua tällä hetkellä kiireisenä, mutta niin kuin kaikki tämän alan työt, niin niitä välillä tehdään ja sitten tulee hiljaisempi kausi. Madagaskar-elokuvan jatko-osa tulee, siinä on ihan vähän tekemistä, mutta että et tämmösiä näitä tehdään koko ajan. Kapteeni Koukkua mä teen nyt tota, ja mikä mikä mä oon merirosvoissa. Ensi viikolla menen taas sitä karjahtelemaan ja laulamaan sinne. Että Sekin on varsin erilainen rooli, kun ajattelee siis kapteeni Koukku, Mikki, Hiiri. Että, että Siin siinä, pientä, saa, siinä, saa, siinä on pientä flappia sanotaanko, että saa ja. venyä moneen. Tekeeksi sun koskaan mieli, noissa, esimerkiksi sä oot kiinnitettynä, niin tekeekö sun mieli vaikka harjoituksessa pudottaa kavereita mikkihiiren äänelle jossain? Se draamassa tai muuta vastaavaa? Ei. Ei koskaan. Ei, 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 teatteri, ei teatterissa harvoin tehdään tuommoista. Se, se, on tietysti kiehtova ajatus, mutta tota, äh, oikeasti mä, mä, en ainakaan osaa tehdä semmoista. Mä tipahtaisin itse niin kuin muuten niin pahasti, että tota, ei, ei varsinaisesti. En, mä itse asiassa hyvin harvoin puhun missään muualla kun äänitystudiossa käytän näitä ääniä, niin paitsi autossa, niin silloin kun mä ajan töihin, tai muuta, niin silloin mä kyllä sekä avaan ääntäni, että puhun käsittämättömiä mongeruksia erilaisilla äänillä. Yritän ainakin tehdä, että on pakko pitää jonkin verran tota työkalua kondiksessa. Totta kai ääni auki. Niin. Kiitos Antti. Miten Mikin äänellä kiitettäisiin tästä haastattelusta? Tässä Kiitos! To... <laughs> Näin. Kiitoksia. Kiitti.